Kustomilla on leppo saa ajella. Siinä on niin hyvä ajoasento, kun jalat on saa tuohon eteen tulee kivasti. Tää mun piti näyttää. Tää nopea juttu. Scottilta. No siis Scottfield Motor Companylta. Öljytikku. Vittu lämpömittari päässä. Makee tingen tangeli. Hienoa. Hyvä Scotti. 80 vähän rähäreilu. Äsken oli 90. Sellainen juttu tänään. Ei mulla muut. Moi.